Aina sama työmaa. Moi! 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 Otetaanpa alusta. Eli siis tänään on luvassa semmonen video kuin parkour. Odotukset vastaan todellisuus. Mä rakastan tehdä näitä odotukset vastaan todellisuus. Anteri, kerran vielä yritä. Niin. Mä rakastan tehdä näitä odotukset vastaan todellisuusvideoita niin paljon, että me kuvattiin mun kaverien kanssa vielä yksi lisää. Mulla on siis mukana tässä videolla mun kaverit Otto ja Tero, ja niillä on myös oma YouTube-kanava, minkä voitte käydä tsekkaa tästä. Eikä tässä muuta Mulla menee toivoa tässä vaiheessa. When you try your best but you don't succeed. When you try your It was at this moment that he knew. He fucked up. when Jaksaa poika, tuolla on muu. Vaikka. Semmosta apinointia. Joo. Jos teillä on jotain videoideoita, mitä te haluaisitte, että mä tekisin, esim. Tämmösiä näyttelyvideoita tai ihan sama mitä, niin kommentoikaa tonne alas niitä, niin mä selailen niitä ja varmasti valkkaankin pari videota niistä. Kiitos super paljon kun katoitte ja nähdään mahdollisimman pian. Moi!